Terve, mä oon Eero Leppänen. Yritys on Rautasilta ja Mannisen Mikon kanssa tullaan sinne pitämään sessio kaikkiko sosiaalisesta mediasta tilaisuuteen. Ensin puhutaan ekapäivänä ja tokapäivänä pidetään semmoista yritysklinikka-tyyppistä työpajaa. Ja mitä mä teen? Mä oon koulutukseltani journalisti Jyväskylästä ja taiteenmaisteri Lapin yliopistosta ja sitten vielä viestinnän ammatillinen opettaja Oulun ammattikorkeasta. Ja mulla on pitkä, melkein 20 vuoden ura mediaopettajana ja nyt sitten 4 vuotta olen yrittäjänä, media-alan yrittäjänä ja erikoistunut sosiaaliseen mediaan. Ja mulla on tämmöinen hyvin käytännönläheinen lähestyminen sosiaaliseen mediaan, että kaikkea mitä mä toimin jonkun verran konsulttinakin, teen konsepteja, sisältöä ja koulutusta ja konsultoin ja kaikkea mitä mä suosittelen yrityksille tai organisaatioille, niin mä oon itse kokeillut, että mulla on hyvin tämmöinen käytännönläheinen, että en ole sellainen konsultti, joka lukee, että mitä kannattaa tehdä. Mä oon sellainen konsultti, joka tekee, kokeilee ja sitten suosittelee niitä käytäntöjä, jotka on hyväksi kokenut. Ja on varmaan Lapin ainoa tämmöinen sosiaaliseen mediaan erikoistunut yrittäjä. Rautasiltaa kannattaa fanittaa tai tykätä täällä Facebookissa. Tuolta Rautasilta haulla löytyy mun yrityksen Facebook-sivu ja siellä on sitten kaikkea hauskaa sosiaalisen median maailmoista Suomessa, Lapista ja maailmalla. Mutta nähdään seminaarissa.